Näetkö se ihan selkeästi turvoksessa? Siellä kato, nyt se näkyy, juu. Ihan totta. Nyt kyllä toiset toimii. Nyt se ei kestä kyllä enää kauan. Alli ei mene sinne. Ei oo Allin ollenkaan. Mitäs me tehdään tuolle laturille sitten? Ei kai sillä mitään. Korkeintaan varmaan sulakepala, jos se ottaa. Vedetäänkö virrat pois seinästä? Kai se syöttää sinne vähän lisää niin kauan, että se palaa kuolella. Se olisi noloa, jos se palaisi vaan puolitiehen. Kyllä autolaturin pitäisi sieltä. Pitäisi tulla. Tuu katto. Ota mitään vastaan. Tuu katto. Eikö et kuulu paukahtelua? Joko tuolta tai sieltä. Joo, kuuluu. Siis piti varmaan paikkansa aikaisemmin silloin, kun se kuului sen napsahdus. Joo, kyllä. Nyt se vaan kuuluu tiheämpää. No. Mutta kaikki muovit sun muuta tänne periksi ulkolasti. Kohta lähtee. Nyt on sen näköinen. Okei. Voidaan vaikka kauan. Sulla on keppi täällä. Miksei meillä ole keppiä? Oho. Tässä meillä on keppi. Ja täällä on toinen keppi vielä. Tää pitää heittää. Muuten keppi ei minkään arvoinen ellei heitä. Oho, hop. Toi ottaa niin kanne pois matkapuhelimesta jo. Niin, kyllä toi sinä vaan varmaan juu. Se on yksikennoinen matkapuhelimessa. Elikkä yksi. Hei, nyt siellä savua. Siellä on oikealle puolelle valahtanut jotain. Näkyy sellainen tahra. Kohta lähtee. Tummuu tuon paska. Onneksi tuossa on toi tiiki. Mm. Toi ei varmaan oo mitään tuohon terveellistäkään toi kärvin taas. Ei välttämättä olekaan. Nyt grilli vähän palaa, se vaan niin savuttaa vähemmän. Syttyvät yhtä aikaa. Kato, kyllä auton laturi osaa tän homman. Oikeesti tää on nyt ollut tässä varmaan 10 minuuttia. Et joku 5 minuuttia voidaan autolla tulla huoletta lämmittää tommosta. Kyllä, kyllä. Ja tietää, että sit on akku täysin. Niinpä. Nythän se vasta onkin täysin. Joo. Lentämään. Ihan täysin. Minuutti tolkulla lentäis tokas. Se on se on tummunut tästä sisältä. Joo, se jotta tulee pihalle. Tiedä mikä räjähdys menee vielä. No ei. En tiedä milleen sitä lataa sitten, että ne saa sen pläjähtää. Nyt lähtee savu painaa. Se on kyllä valkoista savua. No, ihan totta. Nyt mä odottaisin semmoista niinku liekkiä. Kyllä amperit on laskenut aika paljon nyt. Voi ei. Tätä entiset saa laskea. Kyllä. Ottaa punaisena. Aivan. Ei ole koiralla. Ei. Menepäs kettua. Ai mitä ei. Kettu. Nyt on tämän. Tuo. Koko matka. Minä hänet tässä. No niin. Hello. Hei vaan. Me täällä grillaillaan. Haluaisitteko kohta grillin savua vai teidän savua? Sekä että. Ai, oli se vähän. Oli vähän jännää. Sun pitää heittää hänen keppis luultavasti. No nyt se on ollut. Se palaa aika pitkään. Aivan. Irrottaa vähän tuli mitään savuja. Pitäis varmaan ladata pienemmällä, että savahtaa. Se olisi siinä kohtaa vielä, kun se oli pullistunut, niin olisi vaan prässänyt sen takaisin kasaan. Täytyy pistää enemmän teippiä ympärille. Joo. Se on rautapanta. Joo. Tätä nyt teistä. Alattiin, että autolla tuli olla. Mä toivotin, että se olisi räjähtänyt, mutta se vaan leemahti liekkeihin. Ja kuinka kauan siitä kesti hei? Se on varmaan 10 minuuttia hehkutettiin sitä. Ja ne on sanonut, että ne on hirveän herkkiä ylijännittelee ampereen akut. Ja mun mielestä 10 minuuttia ei ole yliherkkiä se kyllä. On se kuuma. Vähän se kalaa. Grilli siitä oikeastaan.
kyllä palaa ihan rakkaudella. Hei, kuinka mä laitan, mä saatan vaikka niinku 4 makkaraa, niin voi grillaa lisää, se tuntuu. Joo, ja pari, otitko sä hamppareita kanssa mukaan? Niin, mutta just hauksit hamppari. Totta kai! Sori.